kaikille. No, en mä nyt tiedä taas, mutta tämä on mun eka video. Mä teen videon, pelin esittelyvideon. Mitä sä teet? Tää mun vieressä on tämmönen. Niin mä laitan linkin deskiin, kuka hän on. Että tiedä. Ehkä. No, kumminkin. Mä aion tällä kertaa esitellä pelin. Tai ei se varsinaisesti ole peli. Se on videon muokkaus. Tämmönen niinku sovellus. Mä uskon, että aika moni tietää tämän, mutta eli Viva Video Pro. Jos teidän vanhemmat eivät halua maksaa tätä, niin mä nyt näytän, että miten sen saa. Menkää nyt vaikka nettiin. Mä siirrän tätä. Sitten menkää sivustolle niinku Viva Video Pro. Download. Näin. Sitten siirry. Sitten täällä on ehdotuksia. Ei kannata ottaa näitä, koska ne vaan... No Aptoide on ihan hyvä, mutta sun pitää ladata Aptoide ennen kuin sä saat itse Viva Videon, joten mennään yksi sivu eteenpäin. Kuten huomaatte, täällä on videoitakin ja kaikenlaista. Viva Video Pro AB. Kokeillaan tätä. Tää nyt eka. Miten me yritetään? Täällä on tämmöstä. Niin, älkää painako Instaa, koska sitten ladata Let's Dealin. Onko tämä semmoinen? Eipä ole. No ihan sama. Mä nyt teen paljon nopeammin tän. Eli mä menen ihan Aptoide. Tänne. Sitten mun pitää ladata Aptoide. Se käynnistää sen. Näin. Ja niin. No mä näytän sitten seuraavat ohjeet, kun se on ladannut. Moikka. Sitten kun teillä tänne ylös pitäisi tulla semmoinen, että lataus on valmis, jos teillä on suomeksi, niin painakaa siitä ja sitten teille tulee tämmönen. Painakaa asenna. Ja sitten se asentaa, sitä mä palaan edelleen sitten kun se on tullut. Moikka. Okei, no niin, nyt se on ladannut, kuten näette, sitä avaa. Seuraavaksi ohita yläkulmasta. Sitten mä siirryn tätä Viva Video Pro. Sitten sieltä tulee ehdotuksia. Ja kannattaa ottaa tämä. Menkää alaspäin ja sitten Viva Video Pro Editor, painakaa asenna. Sitä aloittaa sen, kuten näette. No ja sitten teille tulee tämmönen asenna. Ja nähdään sitten, kun se on valmis. Okei, no niin, nyt se on ladannut, joten avaa. Nyt mä näytän, että miten te pystytte tekemään, editoimaan videoita. Mulla on tämmösiä lyhyitä videopätkiä. Älä nyt viitti. Mä teen näin. Niin teillä on lyhyitä videopätkiä, edit. Te saat tehdä jonkun YouTube-videon jostain erilaisista pätkistä, jonkun challengen. Niin sitten painakaa niinku... Teillä pitäisi olla semmonen kamera. Mulla nyt ei oo, koska mä en oo tehnyt videoita. Niin kamera pitäisi lukea tuolla. Mä laitan vaikka jonkun video. Ja sit mä laitan tämän. Kun tää on mun
Klikkaa jotain, painakaa tuosta saksien kuvasta. Ja sitten add. Sitten done, jos te olette valmis. Täältä pystyt laittamaan musiikkia. Nyt se on tommonen musiikki. Mä pystyn laittamaan, mulle ei ole kauheasti näitä. Vaikka jotain. Niin. Kaikenlaisiahan mulla nyt täällä on, koska WhatsAppia kaikenlaista. Joten niin, tässähän tää video olikin ja sitten teidän Viva-video Pron toimii tai saatte ladattua. Mä lähetän siis linkin tästä herrasta, joka ei nyt tällä kertaa auttanut paljon. Ei, ihan sama kumminkin. No, nähdään sitten seuraavan videon parissa. Moi!